Tervetuloa tänne Kouvolan jäähallin luentosaliin ja mukavilla mielin. Eilinen peli 0-5 KK:lle, päävalmentaja Lehkonen. Saatiin kotietulestettyä takaisin ja mä näkisin, että niin historiaa katsellessa niin toi playoff-sarakin oli 8 omppua Jukureille, niin me saatiin nyt poikkastua se murheellinen putki ja päästiin voittojen tielle. Ja sitten lisäksi, jos ajattelee sitten jatkoja tätä kautta ja seuraavaakin kautta, niin kyllä me saatiin nyt aito paikallispelifiilis tähän, koska niin vihamieliseksi se meni ja siellä tuli aika härskiä elementtejä pelin mukaan, että tämä Savotta tulee kestää useita vuosia. Mikäs se mukavampi yleisölle, että tulee välejä peliin. Niin, siellä alkoi jo olla mukavaa sykettä. Niin, kyllä. Niin. Näytti, että puoli jos toisin vaihtoehtoissakin ei maltettu enää pelkästään kentälle, että ne rupesi olemaan. Mutta sehän kuuluu nimenomaan playoff-henkeen. Kyllä. Ja on tietyt osa-alueet, mitkä vastapuoli pyrkii rikkomaan, ja ei se mulle ollut mikään yllätys. Tämä on ollut niin kauan, kun mä oon koutsannut näitä mun jengejä vastaan, niin kärkipelaajat pyritään napauttaa pelistä pois, mutta se osa tätä peliä. Se kuuluu jääkiekkoon, ja kyllä. Sitä ei varmaan tule koskaan kitkettyä pois, että taitokiekko pääsi lopullisesti esille. Iivo, sulla oli kans aikamoinen niin kun eka pelin jälkeen vähän hieno tulo eilen. Joo, että se eka peli meni vähän niin kuin ohi meidän ketjun osalta. Että eilen sitten saatiin vähän erilainen lataus ja erilainen syke se peli. Kyllä. Mistä tuommoinen se urheilijan psyyke, sehän on tämä, että entinen unohdetaan ja mennään eteenpäin? Joo, näin se on. Siihen on totuttu. Tiivissä päissä pelata, niin siinä alkaa jäädä murehtimaan. Joo, näin. Se menee elämässäkin, että aina välillä tulee vähän tööttiä ja sitten nokka kohti uutta taivalta. Kyllä, näin se menee. Hyvä. No, eilisestä pelistä vielä sen verran, että myös maalivahti Nieminen onnistui loistavasti. No kyllä. Täytyy muistaa, että meidän kenttäpelaajatkin auttoivat ihan eri tavalla kuin edellisessä pelissä. Se oli niin kuin, eilinen peli oli niin kuin sillä lailla koko joukkueelta näpissä, että siinä oli hetkittäisiä tilanteita kotipelissä, että Jani oli ihan yksin. Se ei ole molareille kauhean helppoa. Jos se oma sapluuna vuotaa kuin verkkokassi, niin se on vaikeaa se molarin peli. Eilen oli huomattavasti helpompi ja sitten tilanteet, jotka siellä oli, sitten ihan niin selvitti ja tiittoo, niin kuin pitää. Ja nythän meillä on uusi ulottuvuus, kun Mikko Mampa Mattila on siirtynyt tämmöisen pelitilannetarkkailijan rooliin. Joo, kyllä se ei saa mua sitten ihan. Vaikka mullakin oma näppituntuma on pelistä, niin saan sit Mampalta sit tietyn informaation ja sitten ennen kaikkea niin Mampa oppii siinä itsekin, koska mä näkisin, että Mampasta tulee enemmän tai myöhemmin ihan hyvä valmentaja. No niin, ja hän on jo hyvä myyntimies ja hyvä mies kaiken puolin. Katsotaan, taistellaan Mampasta sitten. Ja eilinen peli on ohi, peli on 1-1 isossa sarjassa, huomenna perjantaina taas kiekko tipahtaa 6:30. Minkälaisia ajatuksia? Vaikka Iivo voi aloittaa. Ei mitään. Kotietu takaisin meille ja siitä jatketaan mihin eilen jäätiin. No, meillä on vielä varaa lisätäkin tempoa. Varmasti jalkoja rinnalla. Mitä ikamiehet? No joo, siis nyt on sellainen ilta sitten perjantai tulossa, että kun mä sanoisin, että kaikkien kymenlaaksolaisten kannattaisi tulla, että se oli niin. Itse asiassa niin värikäs peli, että siellä oli laidasta laitaan läikky ja se otti sellaiset mittasuhteet se peli. Ja vastapuolen varsinkin härski toiminta, niin siinä on kyllä perjantaina tosi iso lataus. Mä suosittelisin, että kannattaa kymenlaaksolaisten tulla halliin. Ja mä toivoisin, että toi kotiyleisö niin psyykkaisi tuon meidän ryhmän sellaiseen lentoon, koska mä tiedän, että siellä niin kuin Iivokin sanoi tuossa, että niillä on hirveä reservi pojille. Mä en tiedä, mistä se johtuu, mutta me ei saada vielä kaikkea kapasiteettia lähellekään käyttöön, varsinkin hyökkääjien osalta. Et kotiyleisö psyykkaisi meidän pojat sellaiseen lentoon, että ne näkisivät sen
visio, mikä mun pääkopissa on. Et jollain konstilla se täytyisi kaivaa esille ja vaan heidän pikkupyynin, että tulkaa mun jeesiksi. Eli ymmärrän oikein, niin kaivataan ääntä. Kyllä, kyllä, koska jollain konstilla täytyisi saada kutiteltua meidän jätkät lentoon. Ja siellä on hirveä potentiaali käytettävissä ja mä tiedän, että se on siellä. Mutta missä se on ja kuka sen löytää, että jos me löydettäisiin kimpassa. Sulla Kajaanissa oli yksi helppo hetki, joka huuvetti kansaa ja sillä saatiin se. Ja mä oon ihan samaa mieltä, että joissakin tiukoissa hetkissä siinä olisi hirveästi apua kuin kansaa. Ootko Iivo, sulla on kokemusta varmasti siitä, että ääni auttaa ja yleisön myötä? Kyllä se on, että antaa sen lisäpotkua, kun hallissa on paljon porukkaa ja meteliä. Ja terveiset kuudennelle kenttäpelaajalle myös, että siitä voi ottaa mallia, että siellä on valmis. Kyllä. Konsepti. Huomisesta lisää. Onko vielä? Siis ei. Hieno perjantai-ilta tulossa, aivan huikea. Niin kuin me tiedettiin, että Jukurit erittäin, erittäin hyvä joukkue. Niillä on oma sapluuna pelata ja ne yrittää ottaa meidän vahvuuksia pois. Ja meidän täytyy pysyä kiekossa, meidän täytyy pelaa sitä omaa pelitapaa. Me ei voida lähteä, miten ekas pelissä me lähdettiin viemään kiekkoa ihan väärin paikkoihin, missä me ei olla vahvimmillaan. Niin meidän täytyy pystyä sitä peliä pelaa meidän ehdolla, niin mitä me harjoitellaan. Mitkä terveiset Iivolta lähtee Kymenlaaksolaisiin? Ei mitään. Paljon vaan porukkaa paikalle ja meteliä halli. Ja huomenna Kouvolan jäähallissa 6:30 vauhdissa KK.